Moi! Vaihteeksi hieman erilaista kuvauspaikkaa kuin tuo ikuinen kukkainen pöytäliina. Olemme siis tällä hetkellä minun NS-ruokapöydälläni. Eli tässä on pääasiassa tietokonejutut ja kynsijuttuja ja käsivoiteita ja niin edelleen. Mutta kurkkaillaan. Otan kynän vaan tuosta. Eli kurkkaillaan pitkästä aikaa tuoksusuihkeita. Näistä on tehnyt aiemminkin videon, missä kerroin vähän mietteitä. Ja nyt tehdään samoin. Ja sitten katsotaan, että mikä on ollut näistä suosituin. Ja se näkyykin jo heti tuossa etualalla. Mitä on tullut käytettyä kaikista eniten. Joten ehkäpä aloitamme siitä. Eli selvästi käytetyin Avonin tuoksusuihke itselläni on tää kirsikan kukka. Tää on nyt semmonen niin kuin kirsikan kukkainen, eli selvä kukkaistuoksu. Ja tää on ehkä, jos voisin väittää, niin ehkä semmonen suihke, mikä ei ole niin alkoholimaisen tuoksuinen alussa kuin nuo muut. Ja viimeksi kun olen videon tehnyt, se on varmaan viime vuoden kevät-kesä veikkaisin, niin silloin olen varmaan sen jälkeen merkinnyt nuo, että missä silloin on oltu. Ja nyt mennäänkin kirsikassa melkein tuohon puoleen väliin. Ja nämä kaikki Avonin tuoksusuihkeethan on 100 millisiä. Sitten otetaan seuraava punainen pullo, eli magnolia. Ja kuten näkyy, niin kovin suosittu tämä ei ole ollut. Ehkä tuon määrän perusteella voisi sanoa, että semmoiset 2-4 kertaa mä oon tätä käyttänyt. Ja tuoksuna magnolia muistuttaa itselleni ehkä kieloa. En tiedä miksi. Mutta hyvin semmonen voimakas kukkaistuoksu. Sitten otetaan tuo passionhedelmä ja pioni. Ja tuossa näkyy tuo käyttöaste. Eli 2 milliä on tullut vajausta. Ja näitä tosiaankin itse suihkautan, mitäköhän sanoisin, 3-5 suihkausta, riippuen ihan tuoksusta. Ja joskus samalla kierroksella suihkautan sitten vessaankin ihan muuten vaan. Ja tää on tuoksuna ehkä semmoinen ehkä kukkainen, mutta ripauksella sitten tuota passion hedelmäisyyttä. Sitten toinen keltainen ulkoasu on Orange Blossom, eli appelsiinin kukka. Ja joo, tämän tuoksun kanssa tietysti semmoinen kukkainen, mitä nyt kukalta saattaa odottaa, mutta ilmeisesti käyttöasteen perusteella tämäkin on ollut ehkä suosiossa tuon kirsikan kukan kanssa, mutta tietysti vähän vähempänä, mutta selkeästi ollut tykätty. Sitten joulutuoksu, karpalokaneli, karpalokaneli, ja tämäkin on semmoinen, että tässä tuoksuu tuo karvalo, mutta siinä on semmoinen joulunen vivahde, joka yllättäen johtuu tuosta kanelista. Eli itse tykkään kyllä. Ja tää oli ehkä suosikkini näistä 2 joulutuoksusta. Ja toinen joulutuoksu on tässä. Eli karhunvatukka ja vanilja. Tätäkin on kyllä yllättävän paljon käyttänyt. Olisiko tuosta? Ja tää on
tuoksunta on tietenkin marjaisempi. Ehkä tässä pääosassa on enemmän tuo karhunvatukka. Sitten nappaan tuolta tuon hiuksen pois. Yritän ainakin. Pieni hetki. Voisitko nyt tulla? Noin. Sitten tää oli muistaakseni 2016 kesän uutuus tuoksu tässä Avon Naturalsissa. Eli kookos ja tähtihedelmä. Tää ei ole ehkä oma suosikkini, kuten näkee. Ja tuoksultaan. Tää on ehkä semmonen vaikea tuoksuyhdistelmä itselleni. Sillä en oikein haista kunnolla mitään. Ehkä tuo kookos on sen verran kevyt, että sitä ei pahemmin tähän ole saanut purkitettua. Sitten hyvin samanlainen ulkoasu on jasminilla. Ja tää on yllättäen kukkaistuoksu. Ja tää on hyvin samantyylinen tuoksultaan kuin mitä oli tämä magnolia. Eli itselleni tulee jostain syystä näistä molemmista mieleen kielo. Eli jostain kukkaistuoksut ei ole oikein ollut oman mieleeni, kuten näette. Mutta sitten vähän edistystä. Eli Pink Daisy ja Sicilian Lemon. Ja Daisyhän on joku kukka, jonka nimi en saa mieleeni. Ja sitten on sisilialainen sitruuna. Ja yritän täältä katsoa, onko täällä suomennosta. Ei ole, mutta tää sisältää E- ja C-vitamiinia. Hedelmäinen suihke luvattiin sieltä. Ja tässä on semmoinen alkoholimainen tuoksu ensimmäisenä, ettei kannata sitä pelästyä. Ja sitten tulee esiin ehkä tuo kukkainen ja sitten tuo sitruunan semmoinen kirpeys. Tääkin on ihan semmoinen, mikä kuuluu lemppareihini. Sitten otetaan nuo, otetaan Planet Spaat erikseen. Sitten taas kaksi samantyyllistä ulkoasultaan. Pomegranate et mango, eli mango ja se, mikä se on? Granaattiomena. Ja tätä on hieman tullut käytettyä. Olen näköjään joskus tehnyt useammankin merkinnän. Mutta tässä tuoksuu ehkä mango voimakkaammin. Granaattiomena itsessään ei omasta mielestä, jos sen itse vaikka kaupasta käy ostamassa, aukaset sen, niin ei se tuoksu millekään. Makukaan on vähän, tai makukin on vähän semmoinen, siinä on se iso siemen ja pieni määrä sitä nestettä, niin ei se makunakaan ole mikään semmoinen huikea elämys. Mutta tässä tosiaankin ehkä tuo mango on suurempana tähtenä. Ja sitten taas vähän kukkaista. Red Rose and Peach, punainen ruusu ja persikka. Ja jollen väärin muista, olikohan tämä nytten kellolla. Eli on poistumassa. Ja tätä ei tarvitse kuin nuuhkaista tuosta suutin osasta, niin tulvahtaa mieleen heti semmoinen ruusutarha. Eli tuoksu on siis ruusuinen. Sitten Planet Spa-juttuja on kertynyt. Eli tässä on käytössä olevat kappaleet. Tuolla on yhä se hius. Eli täällä on Sweet Sensuality with Jasmine Essential Oil. Ja tää on ihan tuoksusuike. Sekä sitten Sleep Serenity with Chamomile and Lavender Pillow Mist, tynnusuihke. Ja nää on näihin Naturalseihin verrattuna arvokkaampia. Jos sen ihan väärin muista, niin nää on 13-16 euron kieppeillä normaalihinnaltaan.
mustelisin, että voisi olla jopa 600 €, ja se on paljon se. Kun Avon Natural sit maksaa normaalihinnaltaan, onkohan ne peräti 6 €, mutta niitä saattaa olla tarjouksessa 1,95 €, 2,95 € ja niin edelleen, mutta harva niitä joutuu siellä normaalihinnalla ostamaan. Mutta tämä Sleep Serenity on semmoinen niin kuin tyynäsuihke, eli sen pitäisi rauhoittaa niin kuin sitä nukkumista ihan tuon kamomillan ja laventelin vuoksi. Eli tämä on semmoinen perinteinen tyynäsuihketuoksu, mitä voi olla. Se jakaa mielipiteitä, mutta itse tykkään tästä. Sitten suosikkini Sweet Sensualityn tämä jasmiinin juttu. Ja tämä on huolestuttavasti, en niin sano, että aika varmaan puolessa välissä, mutta sitä on tuohon asti. Eli olen tykännyt käyttää kyllä. Ja tätä toista on tuohon asti tällä hetkellä. Ja sitten kun ihmettelette, että miksi nämä on täällä. Eli nämä on tuota samaa kuin tämä. Tämän yhden voitin avoin siinä kyselyssä. Kun vastasin kyselyyn, niin 100, sen randomisti valitsi sieltä, niin olin yksi niistä. Eli yksi on siitä. Ja yhden sitten tilasin varakappaleeksi tälle. Ja se kun hinta oli 600 €, niin se vähän kirpaisi. Ja näitä tosiaankin on valitettavan harvoin kuvastossa. Ja, mutta kannattaa ottaa kumminkin, että tulee kuvastoon sille. Ne on aika arvokkaita. Mutta jos mietitään suosikkejani, niin kyllä se on tää Pink Daisy ja Sicilian Lemon. Tietty tää kirsikan kukka. Ja sitten luultavasti tästä joulutuoksusta tää karpalo ja kaneli. Sekä usein olen kyllä käyttänyt ihan tätä pomegranate and mangoakin. Että semmoinen nelikko tällä kertaa. Oletteko te tutustuneet Avonin tuoksusuihkeisiin ja mitä olette mieltä? Tosiaankin kai melkein kaikissa on ensimmäisenä se alkoholin tuoksu, mutta kannattaa odotella, että se haihtuu, niin sitten tulee se oikea tuoksu sieltä esiin. Mutta tällä kertaa ei muuta. Moi moi!